cuando tiene el mismo que pongo. Solo el tema. No need to change, it's the boss. No, huh? No, it's repaired. Yeah? It's okay. Tuo äijä on ihan muu. No ei tiedä mistään mitään. Vituu homo. Former Turbo Diesel. That bus sucks. Hey, come on! Please, die! Lähtikö tukka päästä? Ke superata. Touring bus. I'm standing with, as you can see. Finnish. Oh, it's a magical look. Aina pitää pari bändiä. Että kaikki on ollut rockerit asuu täällä lentoasemalla, eihän meitä muualla näy. Kuule nipata nyt tämmönen kunnos otti, että mihin sun poika menoo? Kroonikkansa Espanja. Sitten katsot täällä rikun. Ai vittu! Tätä meni! Että mä oon oikein mistään kotous. Satana! Sakeman! Jaa! Ei vittu mä oon päis! Eikö ollu aika mageen siellä metrossa? Sanoit, että voi kaikki menee sama viettä. Mut nää oli eri mieltä kuin minä. Mulla oli se oma. Tiesin ne suoraan headbangen. No olihan! Meillä vielä juoksista huomenna, että me bussille. Hyvä mä. Tietän, että on moroja. Kyllä. Kimpi. Hup. Rosata. Mitä? Rostaa! Tuo tuli mauan. Mikä tämä on? Oho! Hyviä jää. Get right.
Guten Morgen. Päivä 3. Hengissä ollaan. Pöhöme porukkaa. Sano Arre, kun sinäkin jo. You say six fingers. 1, 2, 3, 4, 5, 6. You have six fingers. Drag pool. Yeah. Hello, you are a bit tall guy. Musta ottaisi kahvikuppi sieltä ikkunan alla. Ei. Katsotaan, jaksaako Nipa nostaa auto. Mitä sanoit? Ei vittu ikinä, saatana! Vittu ei ikinä, ei ikinä Venäjällä. Vittu ikinä, saatana!